tästä se lähtee. Haetaan kuusosan. Tää on pitkäkin. Verisa is waiting for you, champion. Ja mä ajattelenkin on vallata. This beautiful creature you rescued is immune to the lightning strikes that protect the island. Think you can ride it? Siis, mä ajattelenkin on vallata ja tulee paikkaan. Okei. Wonderful! Once you take to the skies, the Zandalari may come after you. Eikin be ready to dogfight in the air. Jump from mount to mount if you have to. Okay. A Shadow Pan agent will meet you behind the mine. Good luck! Thank you. Ja mä arvelenkin, että se menee tonne se meidän reitti. Kuinka on paljon tässä voi päivässä edetä? Onko tässä rajaa enää ollenkaan? Mä teen sitten kaikki. Kun jakso. Eikö me mennä tänne? Tää et hirveesti tiedä, kun se nyt on mennyt kyllä vielä. Ja vaikka niin iso. Nää Hordien laivoja. Tantor Kingin aluksi. Jump leap into targeted. Okei. Okay. Kuka on mua ampu? Vähän siellä. Okei, okay, ja tuolle ehkä voi kaapata tuonne. HP menee liian alas. Dog. Taivastaistelua. Rank. Siitti jo ätäkkäys. Aha, okei. Okay. Kakkos on saanut. Hyvä. Sikään mun ei tarvii mitään vaihtaa. Hyvä, kun voi kaikki näitä skillejä käyttää, kun aina ei voi lentojuhdissa. Vieläkin lisää. Hyvä on paljon näitä tulee. Se ei ole niin vahva, mitä se näyttää. Toivon niin. Kovin voimakkaalta vaikuta. Tämä on väistänyt. Kiinni. Ja junnaamaan.
pitkä vaikutusaika. Vähän jopa alueelta. Ateos. Tuttu nimi. Kultaraha. Well now, you sure know how to arrive in style. Joo. Moi. You are welcome among the shadow path. Alright, let's go. I will destroy this cave in and then we can sneak into from behind. Let me know when you are ready. Alright, let's go. May fortune follow me. Let's get down to business. Make your way to my door. Ajatellaan. Fire in the hole. Ooh. Let's go, move. Data load. Lightning vein. Salamaa hyvä akka harvesteeraamaan. Make your way into the mine entrance. Okei, okay, saatiin tuon napuri tosta. Hyvä juttu. Tässä tuo niin kaveri välissä, niin me hätähtäisiin kartta. Tänne. Väärä suunta. Noin. Tuohon edelleen jotain. Okei. Havainnosteekin. Ihan omat reittis. Tässä on niin jäljet oikein täällä. Sen olisi just lähtenyt pois. Tai siellä on sitten. Tää nyt sieltä. Kaikki käy munkin. Napurista on mitään hyötyä. Kun aina tunnetaan. Yhtä hyödyttömiä taustalla. Almost finished. Over. Bend before me.
Morris. I have it! The gates are undone! Okay. Yeah. Rangers, secure the forge! Smash the gate so it cannot be closed! Lady Proudmoore, it is safe for you to enter. You two did it! I knew the Shadow Pan would make excellent allies. We share a common enemy, Lady Proudmoore. Nothing more. But together, we have delivered a terrible blow to the Thunder King. Varisa, gather up everything we can find before the Mogu return. Leave nothing for the Horde to claim. My lady, weapons of the Thunder King are an abomination. They should be destroyed. Oh, they will be. But knowledge is power, and I will never turn down an opportunity to study something new. Thank you, Taoshi. Yeah. And thank you, Hero. It will be difficult to hold the forge, but think of what we can learn here. Thank you. Okei, nyt me ollaan vissiin valmiita. Poistumaan. Pentääni vaikea ollu, se oli vajaa 10 minuutin dunkioni. Kivoja noi soolot, mä luulen, että se vielä yksi soolo dunkioni. Tai en mä tiedä, onks tässä kaksikin ehkä. Kosti ihan päätarinahan vielä jäljellä. Jälkin verran. Missä me olla? Ollaan taas täällä. Killakaveri. Dutchman. Tämä on sinne Jainalle, mutta ennen sitä katsotaan. Katsotaan tänne. Mitäköhän mä olisin kai? Tuo incomplete. Niin siis sitä vaihetta, missä mä nyt teen. Missäköhän se näkyy? Niin, siinä tuli vähän matsattua killakaverin kanssa. Kyllä mä aika hyvin menin, mä en halunnut kuvata sitä. Niin. No sain sen jäänkin 100 HP, se 100 kohta. You have to go to high ranking in the pool or not. Meni vähän silleen kohtalaisesti. Täällä on Jinni. Mä oon huomannut. What brings you here? Mihin mä nyt jäin? Okei, tossa pitäisi löytää vielä yksi, että mä en osannut. Mä tiedän jatkuuks tää sitten, jos ei tota tee. Mutta siis jos mä menen sinne tonne vaikka. Joo niin mä ajattelinkin, että jos tosta nyt pääsis. Okei, ja sitten jatketaan, kun ollaan siellä.